Okei, Ari, sä oot täällä sun veneellä vähän puuhailemassa. Mitä sulla on työn alla? Tässä asennetaan Wifi-lähetintä mittaristolle, missä ottaa kaiken datan, mitä mittarista saa irti, niin myös iPadille ja iPhonelle, joka pääsee ohjaamaan autopilottia niiden välityksellä. Tosi tämä ranskalainen laite ja sen asentamisessa on omat haasteensa, kun nuo ohjeet on vähän ranskalaisen logiikan mukaan tehty ja ranskaksi tietenkin ainoastaan. Tästä täytyy sitten itse yrittää päätellä, että miten hommat menee. Eiköhän tästä ihan hyvä ja toimiva tule.